Hienoa. No siitä mulla on yksi dia siltä vähän ajatuksena, että jos ei se ole jollekin tuttu, niin siitäkin nyt muistuttelen. Sitten vähän sen tästä, että mitä sillä nyt sitten haetaan ja tarkoitetaan. Ollut enimmäkseen työikäisille, ikäihmisille, mutta otettiin sitten uutena kohderyhmänä perheet ja nuoret. Ja nekin on sieltä liikkeelle ohjelmasta ja nyt sitten tälle vuodelle jatkoa. Ja liikuntapalvelut tutuiksi näen täältä budgetista. Haluaisiko vaikka siitä joku kertoa, jos on ottanut tämän kuvan? Meillä oli ainakin siellä. Mutta ei ehkä niinkään henkilöstölle, niin ihan hyvä teillekin välillä puhua. Eli tosiaan meillä on 10 kieliavustajaa. Tuossa näkyy pitkä rimpsu, mitä kieliä he osaavat. Siellä on monen kielen moniosaajaa. Siirtänyt sinne tämän päivän sisällöt siihen heti ylös, niin ei tarvitse selata runsaasti, kun niitä kommentteja teiltä tuli niin runsaasti. Leikkipakka. Jos sulla on jo Lolo-leikkipakka, niin sitten voit saada mediataidon poluilla oppia ilokortit. Eli 2 rohkeata tarvittaisiin semmoinen muutaman minuutin juttelu, että onko tästä koulutuksesta tullut mitään uutta sulle.